Karvi, eli kansallinen koulutuksen arviointikeskus, on itsenäinen viranomainen, joka vastaa opetuksen ja koulutuksen kansallisesta arvioinnista. Arvioimme koko koulutusjärjestelmää varhaiskasvatuksesta korkeakoulutukseen. Tahdomme edistää oppimista ja osaamista, koulutuksen yhdenvertaisuutta, koulutusjärjestelmän toimivuutta, kasvatuksen ja koulutuksen laatua. Karvin arvioinnit tuottavat tietoa ja suosituksia päätöksentekoon, toiminnan kehittämiseen sekä kansainväliseen vertailuun. Arviointitieto parantaa oppijan koulutuspolun sujuvuutta. Karvin toiminta perustuu kehittävän arvioinnin periaatteeseen. Se tarkoittaa, että arvioinnit ovat osallistavia ja tukevat toiminnan jatkuvaa kehittämistä. Koulutuksen arviointia toteutetaan oppijan ja suomalaisen koulutuksen parhaaksi. Kansallisen tason koulutuksen arviointitietoa tarvitaan koulutusjärjestelmän kehittämiseksi ja sen laadun takaamiseksi. Arviointitoiminta muodostuu kansallisista oppimistulosarvioinneista, teema- ja järjestelmäarvioinneista sekä laadunhallinnan arvioinneista. Arviointihankkeissa tuotetaan tietoa ja kehittämissuosituksia ajankohtaisista koulutukseen liittyvistä aiheista, osaamisen tasosta, koulutusuudistusten vaikutuksista sekä koulutuksen laadunhallinnan tilasta. Karvin rooli valtakunnallisessa koulutuksen kehittämisessä ja arvioinnissa on ihan kriittisen tärkeä. Olivat valmiita sparraamaan myös silloin, kun ei vielä tiedetty, aletaanko olemaan Karvin kanssa vai ei. Kaikki hoitui tosi hyvin ja asiallisesti. Kiitos siitä. Tuotamme koulutuksesta tietoa, ymmärrystä ja osaamista, jotka lisäävät luottamusta ja johtavat viisaisiin ratkaisuihin.